No niin. Tuli paha hankittua sitten uutta tietotekniikkaa. Ei tuollainen, vaan tuollainen. Eli. Tai no hankittua ja hankittua. Tämä kyseinen aparaatti tuli talon mukana. Tai siis uuden asunnon mukana, mikä tuli hankittua. Minäpä otan toisen kädenkin tuohon mukaan, niin päässään katsomaan, mitä tuolla paketissa oikein on. Eli. Paketista, joka on saanut vähän siipeensä, hiiret järsinyt tai jotain muuta. Perhana. Ainhellin muuntaja pilattialla. Sieltä löytyy sitten tällainen. Eli Sinclairin QL, ja tää on vissiinkin Nordic-versio vielä kaiken lisäksi, tai no Suomi-versio, lukitusvaihto, ohjaus, vaihtosiirto, näin poispäin. Ja, sitten sieltä, eli kyseessä on tietokone, englantilaisvalmistinen tietokone aika ennen Commodorea. Näin pois päin. Vuodelta 83. Ja. Takaanta tollaset. Rommiliitäntää. Ja mulla on tuolla kaapissa tähän poveri. Tai ainakin olettaisi. Sitten löytyy toi UHF-kaapeli. Että sellainen. Ja. Sitten täällä on tällaisia ohjelmalevykkeitä. QL Archive. Sitten täältä löytyy QL EAS, eli sitten on QL Abacus. Ja sitten on QL GUIL. Älkää kysykö miten. Nää on tälläsi. Hetki pieni. Elikkä nää on tällaisia kasetteja. Ja, mitä täällä toisessa pakissa sitten on? Äkkiseltään EAS, eli Suomi. Tässä on todennäköisesti GUILin nämä kopio. Sitten tässä on QL M2. Joo, mikä ikinä onkaan. Ja sitten tässä on GUIL 1. Ei pienintäkään käsitystäkään. Joku jos jossain vaiheessa tai joskus on tällaista vekotetta käyttänyt, juttuja otetaan vastaan, että mitä tästä kannattaa katsoa ja mitä tällä edes ylipäätänsä pystyy tällä vekottimella tekemään. Että sellainen. Että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.
Hei hei.